Tässä tietää Svipeä. Tässä ei kerrota mitään asiasta Svipeä. Vaali ei Svipeä. Tää on varmaan Druiditankille tosi mielenkiintoinen. Kohta tank. Split off. Tätä väistää jokaisen. No se. Muista ja totista. Nyt on vihreällä huonosti. Potia, niin meni siihen. Jaa. Rocket oli mallia paska. Ja silti. No jaa, näkyäpä se. Jaa, näin tässä. Jäämiset tullaan ohi. Tässä pitää tietää. Sihus. Mitä on taas nää? Hyi saatan. Sihu pop. Mahti park. Olen Petri vai? No sit kukeri. Saatan. Ei jumalauta! Jaa, mat fuck. Kutaa... ei mitä. Nyt kutaa alas sä. Meneekö siihen kaksi? Ei mitään haittaa. Meni sult kaks. Kanaan tasakki. MLG. Hienosti vedet. Kanaan tapo. Sori, kun tulin päälle. Eipen. Pikku make tuu lähemmäs keskusta. Sitten tuli. Nosta. Jäppi. Älä rallin tohon seuraavaan slaissa. Jopa lähiili. Sihu saa äkki. Oi vittu. Sihu pop. Nyt sattuu mätkylä. Mikä osuu? Eväntivinen. Ei oo kettua vielä vielä. No sen. Ei. Käytä tap. Viikun meleen on nyt.
toista kertaa en voi se kordilla pelastaa. No meillä paikka. Tässä se seksikotarangilla vähän vielä proteiina. Multa ei voi tulla enää poppe. Itse asiassa. Tämä tällä kaa. Mullakaan ei oo joppe. Mitä taas? Mulla pelää resseä. On mulla yks säkki. Kyllä. Nouskat säkki yksi huokin. Mulla on vikilänsä. Kerrot milloin tarvii. Panno vaan huutele. Joo, mä kyllä pyyvästi kun tarvii. Pien tuloa. Nyt tuli kyllä vikilanta. Japa, kuoli. Tekee se kuoli, kuoli. Tuo niin vielä keskelleen. Koota heroikliipillä tuosta. Joo, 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 en älynyt vaan. Laitoin peili. Tepsi vaan. Ripatkaa se vihreälle seuraavassa laissa. Rippi vihreälle ja LR, eiku pako heitä viki. Pako viki viki. Koitan päästä vaan sun nopeasti. Ketsä on? Tepsi, tepsi. Tää pystyy sitten tankkimaan vähän aikaa, jos tulee. Persu. Ksihu. Ei vittu, kun käsit just tänne päin. Ei oo sitä kuollut, ei vittu, persu. Ei oo mitään, sori. Mene, mene, tappa. Tappa. Reaperi krittaa, petäkää persu. No tapaa se! 7. Tanskakaa! Jees! Hossi kuolee, siinä se on! Sammon ihan vittuun loistava ankki. Oi, katotaan nyt! Hossi MVP. Haista vittu paska. Olikos mitellä mun?